kas niin, noin on Elpatar saadu. Yhden värikerroksen vielä tulee. Miehet oottelee, että koska se kuivuu, tää kerros tulee vielä toinen kerros samaa väriä. Se on aika jännästi tehty, kun kattelee tätä tarkemmin, niin tällaisista ihmetsuikaleista, niin kuin toi koko keulakin. Sinkkipalat on peitetty. Perkele, monelta kohden pääsee maalaamaan, tuskaa sitä kattomaan. Mustahan se tulee pohja. Hieno siitä tulee. Aurinko saisi paistaa tuohon kylkeen. Joo, ei muuta kuin matka jatkuu. Lähtisikö mä auttaisilla? No morjens.